Tervetuloa Helsinkiin matkamessuille. Mitä te tarjoatte suomalaisille yrittäjille? No nythän meillä on tästä asiasta kokemus. Esitit kysymyksen ihan oikealle miehelle. Kuule, ihan vuodesta 1991 me olemme tarjonneet viisumipalveluita. Tämä on ollut erittäin suosittu palvelu, koska ihmiset jotka työkseen matkustaa, niin tarvitsee aina viisumin. Ja niiden kanssa riittää touhua. Tarvitaan anomuskaavakkeet, valokuvat, vakuutukset, erilaisia papereita, joita pitää täyttää. Ja senhän pitää tulla ajallaan sen viisumin, eikö vaan? Muuten jää matka suorittamatta ja neuvottelut hoitamatta. Tämä on ehkä sellainen ihan, niin kuin sanovat, core business meillä, eli niitä ihan tärkeimpiä asioita, millä meidän yritys on menestynyt näiden vuosien aikana. Näillä messuilla lanseeramme palvelun, joka on nimeltään Solovisa. Solovisa on palvelu, joka toimii erityisen hyvin yrittäjälle sikäli, että yrittäjä hankittuaan siihen tunnukset, niin hän saa välittömästi netin kautta tiedon, että asiakirjat on tullut perille, asiakirjat on tarkistettu, passione ja passio riittävän ajan voimassa, anomuskaavake on oikein täytetty, vakuutus on oikeanlainen, valokuva on oikeanlainen ja hän voi rauhassa odottaa sitä, että hän saa viisuminsa ajallaan. Jos jotain outoa tulee siihen väliin, konsulaatti jotain uusia määräyksiä muuttaa, hän haluaa muuttaa itse toimitustapaa, se toimitetaankin Vaasaan eikä Helsinkiin, se toimitetaan käteen, kuriirilla, se toimitetaan lentokentälle, mikä tahansa käy ja asiakas saa näin aina matkansa onnistumaan ja voi olla ihan saletti, että neuvotteluihin mennään. Ei ainakaan siis olla menemättä sen takia, että viisumi ei ole tullut ajallaan. Muutenhan meillä on ihan kaikki ne muut palvelut kuin millä tahansa matkatoimistolla. Eli me palvellaan siis ihan suuryrityksistä niin sanotusti mökin mummoon näillä viisumeista. Ja suuria yritykset ja PK-sektori ovat erityisen kiinnostuneita nimenomaan erilaisista matkapaketeista, jossa on edullinen hotelli ja siihen tietysti mieltyvät, että meillä on aina henkilökohtainen palvelu. Joku virkailija on sitten nimetty yritykselle ja hänen kanssaan asioidaan aina ja asiat hoidetaan.